No heippa hei ja tervetuloa mun pieneen flamenco-oppituntiini. Meillä on tänään flamenco-kädet vuorossa ja me aloitetaan, koska meillä on vähän kylmentynyt sää, niin me aloitetaan ihan pienistä tämmöisistä perusteista, eli ihan lämmittävistä liikkeistä ja sitten me tehdään pieni sarja. Eli ota kädet nyrkkiin ja lähde ihan vaan sun ranteita pyörittämään, koska me tarvitaan nyt vähän pakkasella lämpöä ja sitten voit vaihtaa suunnan. Voi olla eka kerta, kun teet ikinä näin. Eli kokeile muutama kerta molempiin suuntiin ja voi olla tässä edessäkin. Ei tarvi olla, tää vain näkyy sulle paremmin. Eli muutama kerta molempiin suuntiin ja siinä sä pääsetkin nyt vähän aistimaan heti sitä, että sun ranteet pyörii oikeasti kahteen eri suuntaan. Eli entäpä yksi ja yksi. Nämä on tämmöisiä. Flamenco on vähän lajina tämmöinen, että se vie sua uusiin ulottuvuuksiin toinen suunta. Eli mikä osa pyörii, mikä ei, tekisi mieli lähteä vispaan tuolta kyynärpäistä. Näin. Ja sitten voitkin ottaa seuraavaksi sen idean, että kädet vaikkapa tässä edessä, niin vielä ilman sormia. Niin oikeasti, että kauhot vaan tosta ympäri ranteita, tuolta niin kuin etukautta, kyynärpäitä vähän kannatellen ja entäpä toisinpäin. Kyynärpäät edelleen pysyen, mutta ranteet ois täällä pyörimässä. Koska sitten me tarvittaisiin seuraavaksi on sormet. Ja perinteisessä semmoisessa andalusialaisessa, mä oon 2 eri koulussa niin kuin eniten käynyt opiskelemassa, niin niissä oli niin vastakkaiset ne opettajat, että toinen on tavallaan vähän niin kuin mikä mullakin on tausta, niin kuin, että balletin kautta sä tulet herkästi tekemään semmoista kuvioita myös flamenco-käsillä, että sulla on moneen suuntaan kaikenlaista menossa. Mutta sitten taas tämä tämmöinen niin kuin perinteinen andalusialainen flamenco-tanssija, opettaja, joka ei ole päivääkään tanssinut ballettia, niin se ei niin paljon perustanut ollenkaan siihen, että käsillä on jotain kuvioita. Hän oli vaan niin kuin tunteiden tulkki. Niin senpä takia sanon, että ei niillä sormilla ole niin väliä. Ne on sun kädet, ne on sun sormet, se on sun taiteellinen tulkintavapaus, mitä sä teet sun käsillä tavallaan flamencoudessa. Mutta nyt mä kuitenkin tähän heti lähden näyttämään sen toisen vaihtoehdon, että jos sä haluat, jos sulla on epävarma fiilis siitä, että mitä sä nyt käsillä teet, niin näin päin ranteet, eli näin päin kun lähdettiin pyörittämään, niin sä voit lähteä miettimään, että sä työnnät keskisormia. Näytän sivuttaa. Työnnät keskisormia. Eli aina pusket niin kuin keskisormi edellä. Kannatat tuolta noin kyynärpäät ja pusket keskisormia. Ja muut tulee vähän niin kuin siellä perässä, vanavedessä. No sitten toinen suunta, ranteet sisäänpäin, näin päin. Sitten me lähdettäisikin ajattelemaan vuorotellen pikkurillit ja viimeisenä peukalot. Pikkurillit ja viimeisenä peukalot. Niin näillä 2 ajatuksella. Mutta sitten muistat, että ei ole niin justiinsa. Eli voi olla niinku mitä tahansa muutakin tai vähemmän näin. Niissä opettajissa oli mulla myös tosi valtava ero. Toisella oli tosi pitkät kädet ja tosi pitkät sormet, että oikeasti tuli niin kuin valtavia tällaisia eri suuntia niin kuin näkyviä. Hänen kannattikin ehkä olla semmoinen opettaja, joka opettaa valtavia käsikuvioita. Mutta toisella oli lyhyemmät kädet, ihan selvästi. Ehkä hän aina itse muistikin esitellä, että minulla on ehkä maailman pienimmät kädet. Niin sitten kun mä katoin, niin itse asiassa oli pienemmät vielä kuin mulla. Niin ihan todella pienet sormet. Ja mä en ollut, miettikääpä, ikinä ajatellutkaan, että hänellä on pienet kädet tai pienet sormet. Koska kun mä oon nähnyt hänet opettajana näin niin kuin valtavia juttuja tehden, ehkä niin kuin just enemmän ilman sormia, niin en mä tullut miettineeksi, että onpa hänellä pienet kädet tai pienet sormet. Siinä on niin kuin vaan tosi iso ero siinä, että jokainen saa olla omanlainen flamenca. Ja nyt sitten, jos me nyt nämä 2 ajatusta kuitenkin sulle otetaan,
Eli pikkurillijohtoisesti peräkanaa ja keskisormijohtoisesti tonne päin. Niin nyt me voidaan sitten lähteä miettimään meidän koreografiaa. Eli me lähdetään täältä ensin. Otetaan yksi käsi kerrallaan. Yksi käsi. Sitten me tehtäisiin se pyöritys tosta keskisormi edellä. Ja sitten me tehtäisiin täältä pikkurillit edellä. Sitten me käännetään käsi, lasketaan alas tuolta ja taas keskisormi edellä. Ja taas pikkurilli edellä alas. Toinen puoli. Tuolta laahaten keskisormi edellä, sinne tarjoillen pikkurilli edellä, tonne vieden, kääntäen, laskien, alta, keskisormi edellä ja pikkurilli edellä alas. Ja uudestaan tuolta, keskisormi, tarjoile, pikkurilli, käännä, tänne, laske, alta, keskisormi ja pikkurilli ja alas. Ja toinen puoli tuolta, keskisormi, tarjoile, pikkurilli, tonne, käännä, tänne käännä, alas, leuan alta, keskisormi ja pikkurilli ja alas. Ja nyt molemmat vielä. Täältä, keskisormet, tarjoile, pikkurillit, käännä ranteet, käännä yhteen, alta, keskisormi ja pikkurilli ja alas. Eli viimeiset 1 ja 2 ja 3 ja 4, 5 ja 6 ja 7, 8, 1 ja 2, 3 ja 4. Esimerkiksi näin. 1 ja 2, 3 ja 4, 5, 6, 7 ja 8. 1 ja 2 ja 3 ja 4. Tai vielä selkeä. 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja 5 ja 6, 7, 8. Vielä vähän hitaammin. 1, 2, 3, 4 ja 5, 6, 7, 8. Esimerkiksi näin. Olipa kiva, kun olit katsomassa käsikoukeroitani. Mä laitan ne tähän perään vielä vähän hidastettuna. Niin hyviä treenejä ja nähdään taas.